on ollut tosi hienoa huomata, että mä pystyn yhdistämään tämmöisen työsuhdejuristin roolin sitten tähän metsämörri Elisan rooliin. Mulle on aina ollut ihan älyttömän tärkeää olla luonnossa, varsinkin jo niin kuin pienenä lapsena, mutta mä hukkasin sen jossain vaiheessa opiskeluaikana. Sitten kun mä rupesin löytämään tämän luontorakkauden uudestaan, niin siitä tuli mulle semmoinen niin kuin järisyttävä osa identiteettiä. Myöhemmin mä koin sitten niin, että mä haluaisin myös tehdä sen parissa vähän niin kuin, ei välttämättä työtä, mutta enemmän asioita. Mutta sitten mulla on tämä työsuhdejuristin ammatti ja mä ajattelin, että ei tämä nyt oikein tähän sovi, kunnes mä tajusin, että kyllähän nämä asiat voi yhdistää sekä työn että sen mun luontorakkauden. Mulle on ollut suuri nautinto, että mä oon pystynyt tekemään sekä mun työtehtäviä luonnossa ja viettämään itse aikaa luonnossa. Mutta sen lisäksi mä oon pystynyt kouluttautumaan metsämörriohjaajaksi vapaaehtoistoimintaan ja oon voinut suorittaa tämmöisen luontoliikuttajakoulutuksen. Eli olen voinut tuoda niitä mulle tärkeitä asioita mun elämään, vaikka mä olen päivätöissä ihan jotain muuta. Mun oma tiimi on, mä luulen, että he on saanut jo tästä mun luontoharrastuksesta, että on erinäköisiä tiimijäseniä vienyt metsään tai uimaan meressä marraskuussa ja he on saanut sitä kautta myös uusia kokemuksia. Musta on ollut ihana huomata, että mä pystyn olemaan tällainen kuin mä olen. Et mun esihenkilö esimerkiksi, niin en vois kuvitella, että hän pyörisi missään niin kuin metsässä, mutta silti hän ei ole koskaan kyseenalaistanut tai tuonut jotenkin esiin sitä, että mun valinnat olisi jotenkin kummallisia. Mulla on hirveän vieras ajatus, että työtä pitäisi tehdä jostain tietystä paikasta, jos se työ aidosti mahdollistaisi sen, että teet työstä kiinni, missä sitä tehdään. On se sitten metsästä tai sieltä järven rannalta. Ja se antaa paljon virtaa arkeen. Aika monella ihmisellä arki on niin hektistä, että jos työelämässä ei ole inhimillisyyttä, niin siitä tulee siitä arjesta ihan hirveätä puuroa. Ja silloin kun työelämä on inhimillistä, niin silloin me pystytään kaikki voimaan merkittävästi paremmin. Mä haluaisin kiittää mun lähimpiä työkavereita siitä, että miten ne on tukenut ja innostunut tästä mun luontopuuhailusta. Mä oon aidosti kokenut, että mulla on tämän yhteisön tuki olla sellainen kuin mä olen. Työelämässä tarvitaan lisää mahdollisuuksia olla oma itsensä.